Nizza ja 10 Canyon Boko. Loppiseksi tuota seksi vihemmissä päälle se, että redi avdeling tuota fyrras fyrrasta, sitten ruukna numraar fyrrauk tiiu. Lähtö on liikkeelle ja starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään 3 Selen von Ventsyvi liikkeelle serinalle 6 One Direction. 7 Jackson myös avaa kovaa, pääsee nyt puikkaamaan One Directionin taakse toiseen ulos. 2 Kessams Deja Vu johtavan kantaan, nyt kärkipaikka vaihtuu, kun kakkosuosikki 6 One Direction hakee johtopaikan. 3 Selen von Ventsy seuraa johtavaa, kaadutaan ensimmäistä kertaa takasuoralle. 2 Kessams Deja Vu 3 sisällä, 4 sisällä, 1 nousen se viiva. 7 Jackson kiertää toista rataa ensimmäisenä, sitä kiertää 3.8. Hijack them. 12 on avaus puolikas, 6. länsö 3.65 kohteessa ja puolitoista kierrosta matkaa maaliin. 8 Hijack them kiersi toiselle radalle, sitä kiertää 3.12 look complete ja se nyt toisen radalle kan vetäjäksi näin. 8 Hijack them toiseen ulos, 7 Jackson 3. ulkona ja 4. ulkona on 5 Runner Willy. Johtama takana on 3 Selen von Ventsy ja 2 Sesams Deja Vu 3 sisällä, 4 sisällä, 1 Nosens V ja 5 sisällä, 9 Blue Flash ja sisärataa viimeisenä 11 Star Photo. Tullaan etusuoraan ja 6 One Direction jatkaa kärkipaikalla ja kellottaa 1000 metrin väliajaksi 15.5.18.5 toinen puolikas. Suosikki 12 Look Complete on johtava rinnalla ja näin suosikki 2 korinta rinnan viimeiselle kierrokselle. Toinen pari 3 Selen von Ventsy 8 Hijack them, sitä seuraa 7 Jackson toista rataa ja toisella ralla viimeisenä 5 Runner Wiley. 800 metriä on matkaa maaliin, 2 Kessams Deja Vu 3 sisällä, 4 sisällä, 1 nousen se viiva, 5 sisällä, 9 Blue Flash, ja sieltä kääntää viimeistä sisältä viimeisen ulos, 11 Star Photo, viimeistä kertaa mennään takasuoraan, ja kärkipaikalla jatkaa 6 One Direction rinnalla on 12 Look Complete, ja 11 Star Photo kaukaa takaa kolmannen kiertoon, etenee hyvin, 15.5 on kolmas puolikas, ja Star Photo on vauhdissa, se on jo kärkikaksikon tuntumassa, kun viimeiset 500 metriä käynnistyy, 6 One Direction johtaa, 12 Look Complete on sitkeä sen rinnalla. Näiden rinnalla hehkuttaa 11 Star Photo. Tekee pitkää kirjaa, puikkaa nyt uudemman kerran toiseen ulos, kun kolmannelle on kääntänyt 8 Hijack them. 3 Selen von Ventsy johtavan takana. 6 One Direction jatkaa kärjessä. 12 Look Complete on pudonnut sen rinnalta. Loppusuoraa tullaan ja 6 One Direction johtaa. 12 Look Complete tulee loppusuoraan uudemman kerran ja tekee hyökkäyksen. Tulee vahvasti, saa yliotteen ja siirtyy kärkeen kakkosena 6 One Direction. 3.8. Hijack them, ykkönen on 12. Look complete. Lähdössä 6 viimeiset 500 metriä, 12.0 sista femurometer 12.0. Ja lähdön 7 esittelyyn nyt aikaa 10 minuuttia, tiu minuuttia till defilering lop shoe. Lähdön 6 voittajaksi vahvistetaan 12 Look Complete, Mika Fors tuloksella 14.5. Täällä tuli miehen vaihdos kärryille, mutta oikein kelpaa haastatella myöskin tätä miestä, Veli-Pekka Toivasta. Miten sen ennen lähtöä, mitkä oli mietteet, kuinka luottavaisena 12 radalta? No ei kyllä oltu luottavaisia, mutta lämmitys oli hyvä ja sitä kautta niin tuli vähän lisää sitten uskoa.
Entäs tämän päivän juoksunkulku, olitko tyytyväinen tuohon Mika ratkaisu, että ajo hyvissä ajoin tuohon johtavan rinnalle? No hyvin ajo, kun oli ensin maalissa. Niin jälkikäteen on ilman muuta helppo kehua. No entäs tämä hevonen, kerro tästä vähän lisää meille. No sehän on aika kyvykkä aloinen hevonen ja jaksaa punnertaa loppuun asti. Ja nyt vaan Mika sanoi, että oli lähellä meidän peitsille ja nyt lisättiin putsit sitten tuossa, mutta kyllä se nyt hyvin rytmissä piti kuitenkin. Entäs sitten sun tallin toiminta kaikkinensa? Minkä moista touhua, paljonko on tämmöisiä muita luukompliittejä? No onhan siellä se nelivuotias, mikä juoksee Kuopiosteiksissä lauantaina ja se on mun mielestä yksi suosikkeja ja kuuluukin olla. No se on nyt varmaan meidän paras. Et hyvin menee, mutta menkö? Näinkin voi sanoa. Lämpimät onnittelut tästä. Kiitos. Ja näin voittajakehän on saapumassa kuudennen lähdön, Toto 65 pelin kolmannen kohteen Tottenhamin avauksen Vermo Drift Festival lähdön voittanut numero 12 Luke Complete. Mika Fors ohjasti voiton tuloksella 14-5. Veli Pakka Toivonen valmentaa Team Luke the Winners Leppävirralta omistaa ja Jalohepo Oy on kasvattanut hevosen. Voitto tulla siis uusi koma ennätys, 14-5, oikein lämpimät onnittelut. Voittajaa onnittelemassa Vermo Drift Festivalin Riku Tahko. Vermo Drift Festival siis viikonloppuna Vermon parkkialueella. Tule katsomaan satojen hevosvoimien autoja kisapaikalle. Tässä vielä kuudennen lähdön sankari 12 Luke Complete ja voittajaesittelyssä ohjaksissa valmentaja Veli-Pekka Toivonen. Voitto irtosi hienolla uudella ennätystuloksella 14-5. Oikein lämpimät onnittelut. Vahvistettu tulojärjestys lähdössä 5-12 Luke Complete. 6 One Direction, 6 Hijack Gem, 12 Sex Otta, Onyx Feel Denny Mall. Ja lähdön 7 esittelyyn aikaa 5 minuuttia, 5 minuuttia, Tertil Defilering loppu. Shoo. Radan alueelle on kadonnut miesten lompakko. Löytäjälle on luvassa löytöpalkkio. Lompakon voi palauttaa infopisteeseen, jos sen löytää. Ja sitten toto-tulokset lähdöstä 6.